Kun tulin kotiin, äiti oli vispaamassa kermaa keittiössä. Kun tulin kotiin, äiti oli vispaamassa kermaa keittiössä. Tänään olin koulun jälkeen hyppäämässä korkeutta urheilukentällä. Tänään olin koulun jälkeen hyppäämässä korkeutta urheilukentällä. Maalari seisoo korkeilla tikapuilla maalaamassa seinää. Maalari seisoo korkeilla tikapuilla maalaamassa seinää. Laki kieltää kuljettajaa ajamasta humalassa. Laki kieltää kuljettajaa ajamasta humalassa. Sumu estää auton kuljettajaa havaitsemasta vastaan tulevia autoja. Sumu estää auton kuljettajaa havaitsemasta vastaan tulevia autoja. Säilöntäaineet estävät elintarvikkeita pilaantumasta. Säilöntäaineet estävät elintarvikkeita pilaantumasta. Varo kompastumasta pimeässä porraskäytävässä. Varo kompastumasta pimeässä porraskäytävässä. Varokaa syömästä kärpäsieniä. Varokaa syömästä kärpäsieniä. Luonnonsuojelijat yrittävät pelastaa sademetsät tuhoutumasta. Luonnonsuojelijat yrittävät pelastaa sademetsät tuhoutumasta. Lääkäri kehotti potilasta lopettamaan tupakan polton. Lääkäri kehotti potilasta lopettamaan tupakan polton. Tarjoilija neuvoi meitä tilaamaan paistettua lohta. Tarjoilija neuvoi meitä tilaamaan paistettua lohta.